Games Quest on maailman pisin moottorikelkkakilpailu, mikä ajetaan Kanadan itärannikolla todella syrjäisillä alueilla. Siellä ei käytetä kelkkareittejä, se on semmoista selviytymistä koko kilpailu. Että... Mene hyvä! Vittu! Varmaan otetaan tässä ihan pienet nokoset. Mitä Games Quest vaatii, niin se on sisu, tahto ja taito. Me valmistauduttiin Samin kanssa tähän samaan kisaan. Silloin päämäärä oli vuoden 2022 Games Quest ja melkein vuosi sen jälkeen niin Sami menehtyi ja ajattelin, että mun kohdaltani tätä kisaa ei tule koskaan. Sitten kun oltiin Samin hautajaisissa, niin Maken kanssa sitten tästä ruvettiin juttelemaan ja sitten tää sai taas niin kuin se kipinä syttymään, että pitäisikö lähteä. Ja että tehdään se Samin muistolle. Siitä se niinku innostus lähti uudestaan. Sami lähti Arton kanssa vuonna 2016 Boondockerilla, jota sitten niinku valmisteltiin ja kehiteltiin ja sitä kisaa varten. Ja siitä syntyi semmoinen Boondockeri, mikä oli hyvin lähellä nyt sitä Exterrainia, jolla me oltiin kisassa. Ylipäätään niinku Exterrain, miten se on syntynyt, niin tämän nimenomaisen kisan kautta. Täydellinen laite kyllä pitkään reissaamiseen ja reitille ja sen ulkopuolelle. Me haluttiin, että Sami pääsee sen reissun tekemään vielä kerran meidän mukana ja tavoite on ajaa maaliin Samin kanssa. Ja mulla oli ennen sitä ollut jo semmoinen ajatus, että me halutaan semmoinen maskotti Nalle Samiksi meille mukaan ja sehän valikoitu mun kelkan keulalle. Ja tossa se naureskelee meille, että mitä te jätkät teette täällä, että ei tuosta tule yhtään mitään. Se oli melko surkean näköinen se Nallekin kyllä vähän. Tiukasti säilyi mukana. Joo, kyllä. Ollaan Montrealin kentällä ja ei meiltä puuttu kuin auto ja sitten meiltä puuttuu kelkat ja meiltä puuttuu majoitus. Lähdetään startista, niin yritetään ajaa ruutulipulle ja se on niin kuin se päätavoite. Pahin pelko on se, että keskeytetään ekana päivänä, että pidetään kuitenkin järkipäässä, että saadaan ne laitteet ehjänä maalle. Sydämellisin jälleen näkeminen tapahtui tuon moottorikelkkojen suhteen, kun saatiin kuomu auki ja nähtiin, että ne pelit on siellä sillä lailla, kun me ollaan itse pakattu. Saatiin autotalli sieltä käyttöön ja kaikki työkalut ja muut systeemit päästiin kasaamaan. Päivää ennen kisaa niin päästiin sitten ensimmäiset testilenkit heittämään. Heti kun päästiin paikan päälle, niin ei tarvinnut niin sanotusti tutustua. Ne tuli iholle ja tuli kyselemään ja niillä oli paljon juttua. Ja lapset kävi pyytämässä nimmareita, niin sitten Saminhan tuntee niin kuin siellä päässä kaikki ja Samista kävi hirveästi ihmiset juttelemassa. Lähtöpäivänä aurinkopaisto oli niin kuin mieli korkealla, keli oli mahtava. Tätä on odotettu. Veikkaan, että Sami on melko tyytyväinen, jos se tuolla jossain katselee ja jännittää ihan sikana. Ihan sikana. Siitä kun lähdettiin runttaamaan, niin tuntui siltä, että tää se on lajia. Se eka päivä oli oikeastaan niin kuin kelien puolesta oli todella hyvä. Oikeastaan missään vaiheessa ei tullut mietittyä, että miten kelkka toimii. Se toimi niin hyvin, että ei sitä tarvinnut juuri miettiä. Thank you, thank you. Churchill Fallsiin päästy ekalle checkpointille. Tosi mukava oli kyllä ajella. Ei ole pidetty mitään älytöntä kiirettä. Kaikki meni niin kuin pitikin. Kepsin putoamista lukuun. Niin, no se oli. Kepsi putosi, sitä lähdettiin sitten hakemaan. Et vois lähteä kaasulla. Mene, hyvä, paina. Mä vaan tein semmosen loopin. Se tiukka loopi menikin maapalloon. Vittu! Hello!
Hyvää huomenta. Huomenta. Esalla on kisavarustus päällä. Aamulla kun heräs, niin Esalta ensimmäisenä kysyin, että onko tuo niinku hakannut mua koko yön tai jotain, kun ei niinku mikään paikka liiku. En odottanut, että olisi näin loppuun. Odottavilla fiiliksillä. Keli on aika paljon huonompi kuin eilen. Whiteouttia pukkaa. Järvelle kun päästiin, niin satoi lunta ihan älyttömästi tai sellaista räntää, ei nähnyt mitään. Mut sitten rupesikin sataan alijäähtynyttä vettä, joka helpotti huomattavasti sitä menemistä. Tämä ei ole normaalia, ihanaa. Kisa keskeytetty, nyt me pitää jäädä tähän Cartwrightiin. Oli rankka pätkä. Voi varmaan meidän kimppaseen. Joo, no sitten me tosiaan käytiin siellä paikallisen perheen luona, käytiin nukkumassa. Paikalliset kuivas meidän vaatteet ja olisi tarjonnut ruuat ja kaikki. Se oli aivan huippupalvelu kyllä. Ja pedit oli valmiina siellä alakerrassa, niin mietin, että tää se on kansaa. Tää on oikeesti niinku kaikki täällä on mukana tässä hommassa. Kisa keskeytettiin 2 kertaa. Me oltiin siellä Cartwrightissa. Silloin tuli ensimmäinen keskeytys. Se oli kauhean pettymys. Kyllä mä olin niinku silloin ihan maassa, että ei paska, tänne asti on tultu ja sitten joudutaan keskeyttämään. No onneksi se kisa sitten jatkuu seuraavana päivänä. Ilmeisesti tulee aika rajua reissua tiedossa, että nämä paikalliset vetää itteensä tällaisiin sukelluspukuihin. Uimaan! Ja sitten kun lähdettiin Cartwrightista, niin sitä vettähän satoi kaatamalla ja sitten oli satanut siinä vaiheessa jo se 12 tuntia. Siis se oli sellaista taistelemista sitten niin kuin siitä eteenpäin. Päättäväisesti tehtiin sitä pysähtymistä, kuivattelua ja soseesta irrottelua. Sitten siinä meni sellaiseen selviytymismoodiin, että kotona ei olisi tullut pieneen mieleenkään mennä niin kuin lähteä tuollaisissa olosuhteissa ajamaan tai ottamaan niitä riskejä, mutta sitten kun se kello käy ja okei, muutkin tiimit on tonne mennyt, niin kyllä mekin mennään. Make kevensi vähän kelkkaa pohjapanssarin verran. Mä oletin, että se pohjapanssari ohjaa vettä sinne kytkimelle jotenkin ja päätin, että nyt se pohjapanssari on ylimääräinen. Meikä tulee keulimalla ja Make menee sukellusveneelle siellä. Meille tuli tosiaan viesti, tai jossain vaiheessa silloin yöllä kilpailu on keskeytetty taas. Mutta päätettiin, että me mennään niin sanotusti sinne checkpointille asti, että siellä on meidän kuivat kamat ja huolto ja kaikki. Et emme tänne mettään keskelle tai Atlantin. Antaa melko kovaa homma. Suosittelisin kaikille. Plus 5 Tää kasvattaa luonne. Lähdettiin sitten jatkaa eteenpäin ja siinä oltiin vielä jossain laivaväylällä, siellä oli niitä pojuja siellä merellä. Sanoinkin vielä, että kato oikealle ja vasemmalle, ettei tule laivoja. Sitten tultiin sille viimeiselle vuonolle, mistä olisi sitten ollut 30 kilsaa Port Hope Simpsoniin ja siinä oli tosiaan aivan peili jäätä, se ei saanut mitään pitoja. Sitten se näkyi, kun yhtäkkiä Esalle valot nousi taivasta kohti. Sinne se sukelsi perä edelleen. Pääsitkö? Älä nyt se hätänyt! Soita apuja. Näin on. Näin on. Nyt pääsee päälle. Veden varaan joutuminen oli mulle se pelottavin hetki. Siinä mielessä mä niinku pelkäsin eniten just sitä, että Make tulee perässä tähän samaan reikään ja sit me ollaan oikeesti ongelmissa. 3 kertaa mä rikoin sitä jäätä niinku käsilläni ennen kuin tuli sen verran pitävää, että pääsin luikertelemaan siihen jään päälle. Kepsi käteen ja ilmoitusta huoltotiimille, että nyt kävi näin ja apuja tarvitaan. Tätä kisaa ei jätä enää loppuun. Ja niin oli järjestäjäkin sitä mieltä, että ainoa oikein päätös oli keskellä. Hengissä ollaan ja varmaan otetaan tässä ihan pienet nokoset. Tässä on ihan hyvä olla. Eiku? Niin, oo. Niin kuin sanoin, että paljon huonomminkin voi. Thank you.
you. Hei, en oo Atlantisen uinut. Nyt sekin on tehty. Perillä ja hengissä se on pääasi. Niin siinä oli laskuvesi silloin, kun ne meni hakemaan sitä kelkkaa. Ei niillä ollut mennyt kuin 15 minuuttia, kun ne oli sen onkinut sieltä ylös ja saanut jäällä päälle. Todella suuri kiitos niille kaikille, ketkä lähti sinne aika pyyteettömästi heti hakemaan sitä kelkkaa. Ja että ne lähti meitä pelastamaan niin kuin vapaaehtoisesti niissä olosuhteissa, niin täytyy nostaa hattua. Otettiin sitten sieltä paikallisesta tallista se kelkka meidän kärryperään ja niin ruvettiin katsomaan, että mitä tälle kelkalle on lopulta käynyt. Ei muuta kuin putket irti ja kelkka pystyy ja kuivatettiin kone ja sitten mä otin tankin irti. Sitten puhalsin polttoainelinjat kuivaksi. Startattiin tavallaan nollapisteestä. Nippuuhan se laitettiin ja käyntiin ja voi sitä riemun rajaa, kun se saatiin käymään. Kyllä se oli mulle henkinen voitto. Että niin kuin todettu, niin meillä oli Samin muistolenkki tekemättä ja Nalle viemättä arvoiselle paikalle. Ja kun saatiin kelkka käymään, niin sitten vaan ajokamme niskaan ja lähdettiin kahdestaan sitten etsimään hyvää paikkaa. Ja semmonen löytyi, joo. Kyllä kun tää reissu jää vähän niinku kesken, niin kyllä mä oon sitä mieltä, että sinne pitää päästä uudestaan. Mutta kyllä niin polttoon lähtee uudelleen. Ei tiedä vielä. Saa nähdä. Niin kuin tärkein työkalu koko reissussa on se suomalainen sisu. Kyllä.